Terve taas kaikille ja suuret kiitokset tässä vaiheessa jo edellisen videon vastaanotosta. Mä jotenkin pelkäsin, että kun mä en ole tehnyt pitkäaikaan videoita, niin algoritmi jättäisi mut jonnekin sinne pimentoon. Mutta jengi näki oikeasti sitä videoa ja tosi paljon kommentoitte. Kiitos kaikille siitä. Ja kiekothan lähtee arvontaan. Laitetaan ne nyt saman tien arvontaan. Mä laitan tähän alas nytten arvonnan voittajan. Onneksi olkoon siitä. 3 kiekkoa lähtee sulle. Jotta me saadaan kiekot sulle, niin laita mulle Instagramissa viestiä, niin mä kyselen sulta sitten tarvittavia tietoja tätä asiaa varten. Mutta nyt on kevättä rinnassa. Kaarinan Frisbee Golf -rata, meikän lähin rata. Ja täällä on niinku tällainen auringonpaiste, vihreä nurmikko. Toi ei oo kyllä koskaan mitään muuta kuin ton värinen, mutta tää näyttää niinku hyvältä. Ja mä tulin suoraan Tallinnasta. Mä olin tänä aamulla vielä Tallinnassa ja mä olin siellä tsekkaa lauluväliäkin kisarataa, DGPT-osakilpailua. Mun oli tarkoitus pelata siellä ja tehdä siitä video, mutta aika meni kaikki siihen ratahommaan. Ja sitten se meni niin myöhäiseksi heille, että mä en jaksanut enää lähteä pelaa. Niin mä halusin lähteä nyt Kaarinaan. Ja täällä on ihan unelma keli, joten nyt tämmönen chillikiessi, vaan kamera, minä ja te. Tsekataan vähän, että miten kiekko lentää tänään. On muuten jengillä allergiaa nyt, koska mulla alkoi allergiaoireet nyt niinku superaikaisin. Kommentoi, jos sulla on jo allergiaoireet. Tää on nihkeet. Meitsin bagi. Tästä voisin tehdä kans jonkun esittelyn jossain vaiheessa. Kaarina ykkösväylä siis 99 metriä. Eka lämpöheitto. Okei. Okay. Joo. Se oli hyvä eka lämpö. Sitten FX4. Tää on kyllä tähän sopiva tämmöisellä tietynlaisella heitolla. All I see is blessings, got no time for stressing. Don't believe in failures in my life, it's only lessons. They just make a room what I'm on now. I don't got a clue, but I know the one who does know how. Oh wow. It's like Teemureli. In the game with the maker I already know now. Destiny has my name, no it's coming. Okei, sit skoreheitto. Mä heitän tätä väylää M4:llä yleensä. Pieneen hysseen, pieni suoristus, pieni fade. Just noin. Ai että, lähti hyvin. Sairaan hyvin. Tää kevät tekee tän. Tosi kiva heittää. Tämä kaikki ei oo kevässä niin mukavaa. M4 on tässä. 4 metrissä. Birdie. Tossa on toi puukiipiä. Suomen toistaiseksi pienen lintu. Pitäisikö mun kuvaa sitä? Tuolla puukiipiä. Toi on oikeesti pieni lintu. Ai se nokkii tolleen. Mä en tiennyt, että ne nokkii. Toi on legit snadi lintu. Tiedoks niille, ketä kiinnostaa, niin kuvauksessa käytän tällä hetkellä iPhone 14 Prota. Cool, antaa hänen olla. A-femma. Flättinä. Ja kaveri feidailee sit ite. No just noin. Ihan pikkusen liian tiukka, mutta tosta on 6 metriä maks. Mitä mä sanoin? Saanko 6 metriä? No se on aika osuva. Päivä eka putti. Shoutout Kaarinan kaupunki, kun uusi heittoalusta täällä viime vuonna loppuvuodesta. Todella nice. Täällä 360 metriä. Kippo näkyy tuolla. Tää on nyt se, mihin mä niinku haluaisin tätä A-femmaa pääasiassa käyttää. Tämmönen 60 foreneppi ja melkein ihan sama, että mihin se kaartaa, niin pystyisi heittää tällä. Jes, kerrankin se onnistui. Mä en oo onnistunut tossa. Mut nyt johonkin kiveen se osu. Voi olla, että rollaa, mut kohta nähdään näitten videoiden tekemisestä sen verran, että mulla on nyt tavoite tehdä näitä itselläni enemmän kuin muille. Totta kai se on tosi iso osa tätä koko hommaa, että nämä videot tulee julkiseen katseluun ja jollekin se on tärkeämpää kuin toisille, että kuinka paljon niitä katsotaan sun muuta. Ja totta kai se on kiva, että niitä katsotaan.
Mutta jotta mä pystyn jatkaa näitä videoiden tekemistä, niin tämän pitää olla ensisijaisesti mulle hauskaa. Ja mä uskon, että sitä kautta se kontentti myös on sitten sellaista niinku kivempaa. Ja en mä oo sellainen väkisin tätä tehnyt juurikaan, mutta mä haluan kuitenkin viedä tämän niinku tavallaan kontentin just siihen suuntaan, mitä mä niinku itse vaan haluan. Et tiedoksi vaan, että tämmöisiä ajatuksia on täällä päässä. Tää oli nyt ihan tässä korin vieressä. Boom! Turkey! Turkkilaista jogurttia. Tässä on muuten tää vielä, tästä on tullut jonkun verran kyselyitä. Nää uudet Glow AFM:at on nyt todella mani. Näitä tulee muuten kohta lisää Prodigy Storea. Aivan flätti, jopa konkeivi. Sitten Prodigyllä on uusittu tuota Glow-materiaalia. Eli tää oikeasti hohkaa pimeässä tosi hyvin. Ja myös lentonumeroja on päivitetty vähän paikkaansa pitävämmiksi. Mutta muistakaa, että lentonumerot on vaan suuntaa antavia. Mutta tää kiekko on tosi mani. Väylä 4, 58 metriä kabilla on tätä heittänyt. Sopii täydellisesti. Voi heittää flättinä, kiekko tekee itse työt. Tässä pitää siis kartaa oikealle. Noi. Oli vähän liian nokka pydessä, mutta toi on ihan kelpo. 8 metriä. Ei ollut niinku hirveän hyvä heitto. Ei ollut edes 8 metriä, vaan enemmänkin 5,5 tyyliä. Justa jos taliksen yli. Meikäläisen kryptoniittiväylä. Toi vasen puu, toi toinen näistä vasemmalla, se on jotenkin mun linjoilla ja mun tekniikalla se tulee tosi paljon peliä. Ja mä luulen, että mä kyllä osun nyt tohon käppiin. M4. Hei, mä varoin sitä puuta, menen läpi. Kato! No, ei se paljon auttanut. No mut kierroksen aloitus on ollut kyllä huikea, 4-4. Ja tossakin kävi nyt sen verran mäihää, että paari pitäisi saada. Eli ei tässä hätiä mitiä. Tää on itse asiassa putillakin tämä itse. Ei millään ihmeellisen hyvällä puttipaikalla, mutta kyllä tosta pitää varmaan runaa. Tää on tällainen Niken hyssöputti. Ja siellä on muuten vähän jäinen greeni vielä. Oho. Joo, tää on ihan putilla. Tää on ihan putilla. Tohon noin, semmonen pieni nosto. Hyvä release. Ja sit se vaan feidaa kulhoa. Noi. Kato. Tälleen oikeesti jeesaa mua ihan törkeästi, kun mä puhun, että mitä mun kannattaisi tehdä. Se jotenkin niinku tuo semmoista konkretiaa siihen, että mitä mä oikeesti yritän. Nice. Hekkiä. Toi oli iso. Meikän lempiväylä. Kutonen 68 metriä alamäkeen. Tää on tämmönen P-Model S. Pieneen antsaa ja feidi. Meikän bravuuri. Liikaa. Ohi siitä. Vittu. Ei tuu. Ihan vittu huono. Huhhuh, miten huono. Tälle olisi pitänyt. Päivä aika paari. Etukutonen viisalla. Solidaarista. 7 väylä, 142 metriä. Mä katsoin, että käyks mulla äänitys pelittää edelleen. Ei. Leikkikää, että ette nähnyt tota. Päivän huono heitto. Se oli vähän yliyritys. Tässä on onneksi se, että vaikka joutuisi tänne, niin silti pystyy vetämään hyssen vaan tuolta puitteen ympäri. Ja pystyy kyllä seivaa birdin edelleen. Mä lähden heittää paikaltaan arkaivilla. Tässä on sopiva ylivakaus. Mä haluan aika pehmeän ja leveän landingin, koska siellä on se vesi korista vasemmalla. Mä en halua joutua sinne vaan. Mä otan tosi leveältä. Tässä on tuuli vielä oikealta vasemmalle. Tiputan se melkein kympin oikealla ja sit se skippaa siitä johonkin kolmoseen. Aika napakka saa olla. Matkaa on vielä. Se on just se. Nice. Se oli just. Ei muuta. Femma.
Femma vajaa oikealta. Päällä 8,96 metriä. Mä heitän tähän aina käytännössä päkkäri. Mä heitän nyttenkin M4:llä. Mutta on varmasti yleisin foreväylä myös täällä, tai yksi niistä. Niin mä testaan myös D1:llä forea. Oli eilen siellä Tallinnassa, heitin himo hyviä foreja tällä nimenomaan. Niin tsekataan se myös. Mutta eka päkkäri. Ei kun liian tiukka. Come on, dude! Hemmetti. Se olisi ollut parempi. Ei kun mä vittu. Se oli just sellainen voimapakotus. 9 väylä, 185. Tää on niinku meikän väylä. Jos joku. Tähän lähetään Väinöllä. Tietää. 500 Väinö D1. Ylivakaimpia D1, mitä on tullut. Mies muistii. Heitään täällä semmonen kunnon kalvini. Linttapommi. Korkealle ja kovaa. Onks vähän liian... Ei se kyllä varmaan ole syvä. Se on hyvä. Se on millissä. Aika pitkälti ainakin. Joo. 10 väylä, 108 metriä. Lähdetään heittämään FX2. Ei kaunistella nyt yhtään, vaan heitetään kunnon hysse. Liian leveä. Tule, please. Yli siitä. Ai, kuoli surkee. Mä heitän läpäällä tois. Mä heitän ihan huvikseni PA Femma. Katsotaan, saanko mä edes tonne astia. Millainen lentorata on? Yeah, when I blow up, I'm a soar high like Peter Pan. Real life be living out my dreams. Hullu heitto. Aivan mielipuolinen. 11 väylä. Lähden heittämään nyt vaan M4:lla. Koitan päästä vaan ulos. Kato. Mä ihan. Please. Yes. Color of rainbow, yeah, chains on me like Django. Be a long way from my tank low, cause my Tesla charge for them. Hyvä, 8 alle ennen vikaväylää. Vimonen väylää. 12 väylää siis Kaarenassa on. Tää on Teemuren läs paikaltaan. Ei se lipes, mene nyt. Huhhuh. Oikeesti kuin ruma heitto voi olla. Ei se sellainen ollut niinku mikään super epäonnistuminen, se vaan oli ihan vähän niinku aikana ja super löysä. Hirveä. Pari tämmöstä hakua vielä, holarihakuja. Siellä voisi olla. Ei huono. Sama, se on vuoden pohjat. -9. Semmonen kierros oli. Ekaa kertaa tänä vuonna niinku semmoista oikeeta kevään tuntua, semmoista lämpöä. Että aurinko niinku lämmittää. Mulla on pikkusen jopa hiki. Mulla on alla kyllä merinovilla vielä. Että eihän täällä ole lämpöä niinku 5 tai 6 astetta. Mut nyt kotiin, mä en oo parin päivää ollut kotona. Hanna ja poika ja Elvi on kotona, niin mennään seuraavaksi sinne. Siellä se Hanna tekee hommia. Tsekatkaa missä kunnossa tää. Tää terassi on niinku oikeesti, sehän on mennyt niinku, noin laudat on mennyt poikki jopa tuolla, mutta toi on niinku ihan mätä, se on jotain niinku raaka lautaa ollut. Ja nyt se menee sit uusiksi. Ja siellä on Elvi koira. Mitä Elvi tietää? Hyvä koira tänne. Hypätänne. Mitä tyttö? No joo. Siellä on myös poika. Mitä kuuluu? Mähän on tehnyt asunnon esittelyvideon, mutta täällä on tapahtumassa nyt kaiken näköistä. Meillä on uutta sohvaa, meillä on valaisimia uusia. Meillä on itse asiassa 2 uutta sohvaa, me ollaan maalattu pari huonetta. Niin
voisin tyyliin päivitellä näitäkin juttuja tänne jonkun verran, jos jengi kiinnostaa. Terassiprojekti on nyt seuraava. Päivitellään nyt vaikka pikkusen, että miten se homma etenee. Huomenna on talkoopäivä ja silloin pitäisi saada aika lailla kokonaan toi niinku pois tosta jo. Katsotaan miten se onnistuu. Voi olla, että menee aika tiukaksi. Terassin purku aloitettu. Ensimmäinen paikalle saapuja Lasa. Ja täällä on vähän aloitettu jo, mutta kyllä tässä on homma. Mä kuvailen tässä vähän, että miten homma edistyy ja meillä on tulossa enemmänkin jengiä auttamaan. Työmies Ville saapuu myös paikalle. Tukijoukkoja lisää ja homma etenee pikkuhiljaa, mutta tsekatkaa missä kondiksessa tää on. Huhhuh. Ei, anteeksi. Tämä on tarkoitus. Se lähti irti. Tämä lähti irti. Miten menee purkuhomma? Hyvin menee. Hiki jo. Kassuhan on tällaisessa hommissa niinku aivan terminaattori. Mä rytyn näistä. Jep. Fillarilla tuli vielä tänne, että saa pienen alkuhien. Sitten ollaankin seuraavassa aamussa ja tältä näyttää. Terassi käytännössä purettu. Jotain sivulautoja oli vielä, koska täällä on maa sen verran jäässä, että noi laudat oli siellä, mutta tämmönen tää on. Ja nyt me lähdetään tänään illalla itse asiassa Tukholmaan. Ja ensi viikolla pitäisi alkaa sitten tän uuden terassin rakennus. Jännää. Siinä on kasa. Kaikki laudat terassista. On muuten taas ihana ilma. Mukava lähteä töihin tämmöisellä kädellä. 744, 9 astetta lämpöä. Uhuhu, nice! Ja vielä ennen kuin mä lopetan tän videon, niin mä haluan antaa tipsin kaikille, että mihin kisoihin kannattaa mennä seuraamaan frisbeegolfia, jos niin aikoo tehdä. Turku Open, European Open, SM:t ja Tallinnassa European Disc Golf Festival. Siinä on kisat, missä kaikissa tulee olemaan hyvät puitteet, siellä on palveluita, sieltä saa ruokaa, sieltä saa kiekkoja, siellä on helppo seurata, sieltä näkee maailman parhaimpia pelaajia. Ja erityisesti aion kyllä promota nyt Turku Openia, koska Prodigy Disc Europe on tänä vuonna järjestävä organisaatio ja mä koen ainakin, että me ollaan tehty äärimmäisen hyvää työtä tähän mennessä ja saadaan äärimmäinen kisa aikaiseksi siellä ja sinne on tulossa Väinö Mäkelää, Niklas Anttilaa, Calvin Haimburia, Kristin Tattari, Evelina Salosta, Henna Blomrussi, paljon aivan maailman kärkinimiä, maailmanmestareita. Liput nyt myynnissä swipy.comissa. Mä laitan deskiin linkin. Voi käydä tsekkaan millaisia lippuvaihtoehtoja löytyy. Oikeasti suosittelen kaikille tulee mestoille. Plus me tarvitaan myös vapaaehtoisia. Sinne voi tulla vaikka merkkaamaan pelaajien skoreja tai auttamaan oikeastaan ihan missä vaan kisaan liittyen. Jos sä oot semmoisesta kiinnostunut, laita mulle vaikka IG:ssä viestiä, niin jutellaan. Kiitos kun katsoitte videon. Nähdään taas. Peace! Hey, I just want